Teillä täällä Ylessäkin on sellainen perustilanne, että teidänkin pitäisi olla silleen niinku uudistuskykyisiä ja maan lähes tapaan tonne tot isoimpia nirikoita. Hep. Kenen kanssa tarkalleen? Jaha! No niin! Tervetuloa vaan sit kaikki tähän tarkalleen kenen kanssa tietokisailun pariin! Tarkalleen kenen kanssa mä oon tässä menossa niinku palaveri. Kukahan mä oon ja kenen kanssa mä oon vielä menossa joskus jonnekin siirrentän vastausvuoron teikäläiselle. Hei. Kameraryhmän kanssa ainakaan mennä mihin. Vois tästä lähtee. Kato kuule mä huomaan. Mä annan sulle tästä 10 tepikselle ja vedät siellä munkkikahvit. Tälleen me nyt menetellään, eiks näin? Tai juman kautta. Hei. Mihin tää muuten tulee?